torstai. Pojalle nyt antoi sen koneen ja ei pysty nyt tekemään mitään sitten, kun ei ole koneita, mutta se pitäisi tulla huomenna. No, katsotaan. Lähdetään jatkaa sitä henkilönostoa hommaa ja maalausta. Pari tuntia menee aamusta ja sitten en taas tiedä mitä sitten. Vois kokeilla sitä TR-kameraa, mutta tein siihen se antenni lisää ja kyllähän siihen varmaan jotain tulee, kun rupeaa lomat pyörii. Ei oo oikein kuskeja. Onneksi pääsee itekin. Huomenna viimeinen työpäivä. Tämä piti eilen laittaa laturiin. Akut on varmasti paskana. Vieläkin pukkaa virtaa. No, mutta jospa se tämän päivän menisi. Laitetaan hommi. Se oli taas siinä. Lähdetäänpä hallille ja lähdetään vaihtamaan nuo akut tähän vehkeeseen. Ei ne pidä virtaa. Ne on ihmeen vanhat. Täältähän me nähdään nuo. Ja kyllä se lattaa, mutta joo. No niin, siellä on uudet akut. Kokeillaanpa käyntiä. Ajetaan tuonne oikealle paikalle. Enkä mä laittanut päävirtoja. Ai että lähti hyvin käyntiin. Kyllähän se oli ne mittas ominaispainot ja kaikki noista akkuista ja toinen akku oli paskana. Toista saattaa voida käyttää vielä jossain para-akkuna sillai. Tai starttiakkuna. Että se nyt pitää vielä laittaa nesteet sinne ja laata se. Joo, mutta nyt on uudet akut. Ne oli 5,5 vuotta vanha nuo varta-akut. Katsotaan miten nämä akut nyt sitten kestää. Eihän sitä edes paljon huomaa, että se on korjattu. Mustaa, sinistä, punaista, valkoista ja pikku musta viiva. Kyllä se on taas hyvä. Mä että mulla olisi kohta päivä täys, mutta tulikin kurottaja keikka vielä. Joku pikku kuorman purku. Tai voin minä lähteä käymään pikkukeikan vielä. Koska huomenna on vapaa päivä ja mulla alkaa sitten loma. Kyllä mä juon yhden pikkukeikan heittää. No niin. Ei siinä mitään, lyödään ovet säppiä lukkoja. Laitetaan kurottaja valmiiksi. Kävästään mutka keikalla. Lähdetäänpä tällä 2550. Tavaralla, kun me ei tarvita muuta kuin piikit vaan. Joo. Mulle sanottiin, että tää on joku omakotitalo, että pari lavaa ikkunoita, mutta ei tämä kyllä näytä omakotitaloa. Ei oo kuormakkaat tullut, mutta oon minä oikeassa osoitteessa soitin sille asiakkaalle.
Ei nää mitään. Näyttää vähän ahtaalta tuo tie ja huono kunto näitä. Kestääkö se tätä kurottajaa, jos ne pitää tuonne vie johonkin? No, katsotaan. Joo, tässä just keksin semmosen hyvän viitsinkö. Tämä loma nyt alkaa. Niin. Sehän on se sanonta, että jos ei tuu palkkaa, niin ei kyllä tehdä töitäkään. Mutta sehän ei tosiaankaan päde tässä, että jos ei tuu lomarahaa, niin ei pidetä lomaakaan. Oliko hyvä? Oli hyvä, ainakin mun mielestä. En oo kyllä ikinä kuullut. Mutta eiköhän me oteta tämä käyttöön. No niin, mullahan tuli postissa tämä uusi varikoppa. Mutta uskallanko mä koittaa? Näyttää kyllä liian pieneltä ja näyttää kyllä liian syvältäkin. No. Tuommoinen. Siinä tuli pari tiivistettäkin. En tiedä. Siellä on kaikki nuo rattaatkin. Helvetti, jos ne kävis suoraan. Voi että mä toivon. Tää koittaa. Otetaanpa tuo irti. Näitä saa meikö pari kulttia kohille. Siis mikä tässä nyt on muka väärin? No pultireijät on näin paljon paksummat. Että voiko tästä niinku juua? En tiedä, onko nämä niinku porattunut isoksi vai? Mikä tässä niinku nyt mättää? Eihän tämä yllä mitenkään. Mitäpä vähän mittailla. Ei kai tämä oo saatana totta. Nuista menee. Mutta täällä niinkö heittää. Siis puoli senttiä heittää nämä. Tuo taas menis. Tuokin menis. Mutta nämä no en tiedä. On tämä jotenkin vähän omituinen. Ja sitten mihin tämä? Ottaako se siihen? Kunnolla siihen. Vai mikä täällä nyt on? Perkele. Tämä on niinkö samanlainen. Melkeinpä kaikki ne. Näistä on isommat tehty näitä reikiä. Ja sitten tässä on tämmöset. Niin se on tuon verran on paksumpi tämä. Mitä nämä on nämä
nuo. Tuohon asti kun hiois koko paskaa, niin se olisi saman syvyynen kuin tämä. Mitä helvettiä. Ja tämä ei edes pysy täällä. Kun vääntää polinta, niin jousi menee tosta ohi. Tuolla olisi tuo rikka ja eihän tämä yllä edes tämä pendiksi tuonne asti. Hui vittu. Sitten tätä katsoo, että tuo käynnistys on aika pienellä tuo. Tämä on aika paskata. Ja remminkin joutas vaihtaa. Vittu. On se homma, jos tämä joutuu ruveta hiomaan. Joo. Ei vittu. Just huomasin täältä. Putsasin tuota vähän niin. Se on satana halaki tuo. Se on halaki tämä moottori. Ainakin tuonne asti. Ei tästä nyt tullut mitään. Joo, se on alumiinihitsausta. Tää on alumiinilohko. Voi vittu. Kyllä se taas rupeaa menee tuo mielenkiinto, kun vastustaa. Tai ei se pitkältä matkalta ole halaki, mutta on halaki silti. Ei sen kärsi olla yhtään. Se on kerran, kun se menee poikki, niin se on tuo takarengas pelkästään jousen varassa lentää vittu. Mutta mietin sitten sitäkin, että rupeanko vaan metästää tuohon solikkaan niin uudet venttiilit. Venttiilit ja semmoset. Tuleeko se kello näyttää? Se on jo 9. No, mutta mulla alkoi lomaani. Jos mä saisin sen solikan moottorin toimimaan, mä laittaisin sen takas tuohon ja tuon moottorin vaikka tuohon mönkiä. Tulisi sitten takaveton mönki. Minimönkiä. 60. Joo, en tiedä. No vittu. Alakoi hakkiin tuon moottorin tuolta solika omaa ja purkii sen nyt. Kaikki. Täällä tosiaan on nämä venttiilit. Pitää purkaa tämä ja ottaa mitat. Se on tämmönen noin pikkuset venttiilit tässä. Ja tämä kansi tosiaan maksaa joku 300, jos jostain löytyy. Katsotaan. Joo, tästä voisi tehdä erillisen video. Täällä tosiaan on venttiileiden päällä tämmöset pikkukorokepalat. Ja tuo mä oon hitsannut ja hioi se samaan korkoon kuin ne korokepalat. Mutta täältä nämä joku vuotaa tai jotain. En tiedä. Tää purkaa tommonen venttiili ja mitata ne. Mutta nyt en ala purkamaan sitä. Mulle tuli viesti äsken tähän aikaan. Tää olisi paketti. Elikkä olisiko tietokone? Kyllä mä lähden hakkeen se saatana. No koneahan siellä oli. Kattokaapa mikälaisessa kunnossa paketti. Oi vittu. Onneksi täällä on vaan se SD. SSD. Mutta kumminkin. Ai että, kattokaa mikä tuli. Vähän iso tämä kone, mutta ja väärän värinen. Tai se haittaa. Täällä on vähän tilaa. Tämä nyt menee vähän hukkaan täällä tämä lasikoppa ja nämä, jos sen siirret tuolle puolelle. Mutta no, tämä menee joka tapauksessa uusiksi joskus. Täällä on mulla näitä kiintolevyjä. Joo, ja sitten tilasin tämmösen 1 terasen kiintolevyn kanssa.
Se pitää vielä sitten laittaa tuonne, mutta katsotaan lähteekö tämä päälle. Niin, ensi käynnistys. Missä tuolla on tuolla? Tuleeko sinne mitään valoja vai onko tämä vaan tämmönen? Ei täällä kyllä mitään RGB:tä. No ei se haittaa. Se on vaan parempi niin se on. Ei tästä kuulu mitään. Joo. No niin, ensi asennus tuosta. Tii vielä alkaa kattoo, kun mä haluaisin ne Philipsin hueet tänne, mutta ei, mullahan tämmöiset spottivalot vaan täällä. Ja ne tarvii 10 senttiä upotussyvyyden. Ei joku 6. Perkele, sillä tulee tuo vanha katto tuo. Ei se taida onnistua.